Morjesta kaikille ja meikäni on tullut tänne kirpparille. Mä nyt katson tästä leffoja. Brad Pitt, 7 vuotta Tiibetissä. Itse on ja Sex and the City. Toivolla on. Hancockia, ei tarvitse oikeastaan mitään sen. Haussia on jonkun verran, mulla sitä itellä on sitä haussia. Itentä haussia löytyy ja katsotaan mitä muuta täällä on. Ui, kattokaa. Terminator, Predator, saalistaja, K16. Suomikello. Sitten olisi tällainen grilli. Autoradio. Siinä olisi 35€ kamera. En tiedä toimiiko enää kuinka hyvä salamat ja kaikki hässäkät siinä. Mittaria ja tuuliharppua. Sellaista. Katsotaan mitä muuta. Täällä on vaatteita. Täällä on aika lailla. Täällä on joku tämmönen. 9€ lähtis tällainen. 9€ lähtis tällainen Sonin soittopeli. En tiedä enää toimiiko. Sonin soittopeli toimiiko enää. Onko missä kunnossa toi Sonin sitten? Siellä on kenkiä ja sen semmoista. Mennään katsomaan tänne päin sitten. Koikkarin täällä silinterikirpparilla on jonkun verran meininki. Täällä on aika lailla väkeä täällä on nyt täällä kirpparilla. Katsotaan mitä täältä on sitten tarjolla. Tässä on autolehtiä, akuankka, moottoripyöriä. Tuossa olisi hobitti. Mikäs tää on, ei tiedä. Kauheasti on elokuvia. Niin kuin täälläkin on elokuvia. Twilight en kattele. Sitten on musiikkia. Siinä olisi kolikoita. Siinä olisi käytetty tommonen. 35€ tuossa tällaisesta. Musiikkia, muuta. Näin, katsotaan vähän mitä muuta täällä on, muulikirja. Siellä on lusikoita. Monitoimikalua ja semmoista. Ja oho! Täällä olisi sitten
Mikähänlainen töllö tää olis siitä? Täällä on joku toinen, mikälainen... Tässä lähtöjä tuolla on. On tuolla tämmönen kortti. Skartit olis siinä, skarttilähdet siinä. Ja... Tos olisi pienempi. 60 tällaisesta pienestä. No huhuhu. No vielä... On siinä vähän lähdet tuossa TV:ssä, mutta... On vähän rauhea hinta toi 60. Toi on... Mä voin pudottaa sitä. Niin täytyy miettiä vielä. Miettiä sitä. Mikäs hintainen tää oli? Oliks tässä mikä hinta tuossa? Mä en ainakaan nähnyt, että olisiko siinä mitään hintaa. Joo, siinä ei ole hintaa vielä. Joo, pitää katsoa. Mä voisin oikeastaan 40 myydä ihan kumman vaan. Joo, pitää miettiä vielä. Joo. Joo, vaan tossa... Skartit on joo, se on aika hyvä, että on sitten. Joo. Ja sieltä löytyy myös HD:ja niitä. Joo, joo. Joo. Menisköhän se? Pitää miettiä tätä hommaa. Meneeköhän toi? Joo. Katsotaan mitä tossa. Joo, pitää vähän miettiä tätä hommaa, niin katsotaan sitten lisää. Jatketaan hetken päästä lisää. No niin, täällä Marjasta ollaan vielä jatkamassa kierrosta. Katsellaan minkälaiset, mitä täältä vielä löytyy. Siinä olisi porakone, työkaluja. Siinä olisi kengät. Mikä koko? 38. Koko 38. Tuolla olisi tommonen figuuri. Joo, jatketaan skattelemista. Siinä olisi kenkiä. Ei kun täältä piti katsoa nämä. Ei kun katsellaan täältä vähän tää ensiksi tämä. Moottorisahat, norsut. Star Wars. Vanha peli. Levy ja musiikkia. Sitten katsotaan tältä hyllyltä. Apinoita. Tässäkin olisi kengät. Olisi 43 koko, mutta en mä tiedä, vanha kun taivas, niin en tiedä sitten. Tossa olisi Tisin Simpsonitkin. Semmosta. Katsotaan mitä tätä muuta löytyy sitten täältä katteltavaa sitten. Siinä on paitoja ja housuja ja... No, kuusa purjelua pressataan. Mennään jatkamaan. Mennään jatkamaan sitten katselua. Joo. Jatketaan tästä sitten. Harry Potteri PC-peli ja Simpson Movies. Kirjallisuutta, farkkua, kelloja, taulua. Naisten kenkiä ei ollut, miehille nyt kenkiä vielä tarjolla olekaan. Mitäs tää on jotain pelejä PS2:lla? PS2, nyt olis rasiaa. Joo. Moottoriperätaulu.
Joo, ei täällä oikeastaan ole nyt mitään tällä puolella sitten. Mennään jatkamaan sitten. Naisten kengät on siinä. Hioita elokuvia. Lehmän vuosi. Ei ole mitään semmoista. Sitten olisi radiosysteemi. Joku nukke. Semmosta. €30 pöytä, mutta ei. Nyt täällä on elokuvia olisi. Lisää elokuvia olisi aika lailla ja musiikkia. Sitten on PS4 peli. Samat pelit melkein mitä mulla on. On. Taitaa olla toikin. Vai sitten oliks mulla tätä? Kakkona ainakin on. Sitten joku nyrkkeily kolmoselle. NHL 13. Musiikkia. Kirjallisuutta. Erikostunnalla. Katsotaan mitä muuta sitten on täällä. Nyt tultiin peliosastolle. Tässä on pelejä. Katsotaan löytyisikö täältä. Peli. No, se nyt lähti siitä se peli. Melkein 15 € peli. Wolfenstein 1. No nyt on hyvä, nyt on hyvä. Wolfenstein 2. Nyt löytyikin semmonen, mikä vähän kiinnostaisikin. Joo, nyt löytyikin jotain täältä semmoista. Jotain pelejä täällä nyt on sitten, jotain täällä on.
Steve, mulla on tää itsellä tuolla tietokoneella olis. Mitäs muuta täällä on? Ei vitsi. The Walking Dead kuppi, kahvikuppi. 8.50 olis siinä, The Walking Dead kahvikuppi. Call of Duty olis siinä. Toinen The Walking Dead kuppi, 7.5 € olis siinä. Sitten on Wii-konsolille, Wii Ulle, Wii-konsoliin pelejä. Wii-konsoliinkin olis pelejä. Sitten on Xboxille, Xboxille olis pelejä. Onko tästä mitään tästä pelistä, mutta joo. Titanfall. Vanha Mirolos etke olis. Täällä olisi joku tämmönenkin. Mulla olisi tää Mars. Tällainen. Destiny 2. Mullakin piti olla tää jos. Onkohan mulla toi 2? Ykkönen mulla ainakin. Tää ykkönen mulla ainakin on. Watch Dogs 1, joka itseltä löytyy. Ei oo tietoa. Ei oo tietoa. Ei oo tietoa tosta mitään. Pokeripeli. Toi multa oli tommonen, on, mä en oo varma, onko sulla vie. Semmoset. Mikäs täällä on sitten? NFL 18. Ei. South Parkki. Joku tommonen, ei mitään tietoa. Tommonenkin K16 peli. Sellaista, että semmoista löytyy täältä. Kyllä mä yhden pelin meinaan ottaa, tämän pelin meinaan ottaa kyllä täältä. Eskua oli siinä, tää oli ihan tala. Skurpektoria ja muumia ja... Nyt täällä on hitää ansa ja oipa, mikä mullakin on itsellä on. Toinen ansa ja oiva. Osa 4. Onko se osa 4 se ansa ja oiva, hitto. Toi osa 3 muna taitaa olla. Osa 1, 2 TV:tä on kyllä. Näin. Leekoja, leekon perään.
sukkia. Sitten löytyy sukkia, hanskoja. Lippiksiä, hanskoja, sukkia. Kaikenlaista täältä nyt löytyy sitten täältä kirpparilta. Jatkan katselemista. Täällä olisi joku tämmönen soitin ja mikäs Thompsonin Tascomin oikein kunnon toi. Tästä puuttuisi mikki, niin voisi vähän puhuakin. Semmonen. Muumia olisi ja no niin, siinä on sellainen virtahepo, OP:n virtahepopankki. Mä otin nyt äänet pois, kun tuntui, että nyt rupesi kuulua musiikkia. Niin täällä kirpparilla katsellaan taas. Tässä on jotain, mitä kaikkea. Siinä on jotain. Siinä on jotkut naisten kengät. Ei ollut koko ja ihan siistin näköiset. Nyt, joo, ja kattokaa, nyt löytyy kengät. Nyt kohta tullaan. Nyt löytyy meikäläisille kengät 4 eurolla. Siinä on kengät. Ai mitkä kengät. Vaan, joo, sellaista ja semmoista. Miten mä jotain selitin tuossa, mutta en tiedä, mitä mä kuvasin ja selitin jotain. Siinä oli, ai niin, mä sain siinä olisi meikäläisen nahkatakki ollut, niin siinä oli meikäläisen nahkatakki, joo. Nahkatakki löytyi, nyt tuli jotain elokuvia siinä ja sellaista. Elokuvaa on, kaikenlaista elokuvaa, musiikkia, hiiriko siinä meni ja tollaista, ja ihan kaikenlaista lasia ja nyt tuli siinä on elokuvia oikein hurjasti. Hurjasti on elokuvia. Olisi voinut katsoa, kun siinä olisi ollut se, nyt tuli PS, kun siinä on PS-pelejä vähän se, siinä on elokuvaa oikein runsaasti. Siinä oli toi Disneyn toi, siinä on joku, siinä on pääkallo, mä kattelin sitä, niin siinä oli se Disneyn se kaudetainen hirviö, niin siinä on, nyt tuli jotain kenkiä, ei kun siellä oli jotkut korkkarit siellä alla, jotain mä selitin tossakin jotain. Jotain selitti, että täällä ollaan kirpparilla ja katsellaan lisää. Nyt tuli jotkut rahat. Joo, siinä on vähän rahaa löytyy. Siinä on vanhaa Suomen rahoja. Ei ne ole Suomen rahoja ollut. Siinä. Kahvikuppia. Nukke oli siellä. Ja kahvikuppia. Veitsiä. Ja sitten tuli tämmönen patterin lataus. Mä kattelin sitä, mutta mä en kuvannut sitä. Mä itse katsoin sitä, mutta mä en näyttänyt kameralle sitä. Näihin kuviin ja tällaista. Tällaista kirpparilla. No niin, nyt ollaan kirpparilla katselemassa vielä tässä kirpparisilinterissä ja mä otin nyt ton äänyradan pois sen takia, kun tuntuu, että musiikkia soittaa, ettei tuu sanomista sitten ääniraidasta. Et siinä alussa ei kuulunut, kun mä tänne tulin, niin ei kuulunut hirveästi musiikki, mutta mä otin siinä jotkut kengät, kaikenlaista, siinä on vähän puuveitsiä, oli lusikoita, mitäs kaikkea siinä, nyt mennään vähän nopeasti, siinä on mattoa ja tollaista. No niin, nyt tultiin työkaluosastolle. Nyt käydetään toiselle puolelle. Joulusatavaraa, siinä on kaikenlaista. Joulutavaraa, mennään vähän nopeasti. Siinä meikäläinen peukutti. Kirjaa löytyy, vaatteita, laukkuja. Siinä on jotain elokuvia, vähän pelejä. Siinä on pelejäkin pikkusen. Vaatteita on. Sitten siinä on joku kirja. Siinä on Harry Potteri, kun toi oli kirja, ja siinä on lautasta ja lusikkaa ja lautasia, ja kahvin keitin näytti olevan vanha retro, ja siinä on vähän elokuvia taas, ja kasetteja, ja iso kello oli siinä, ja mennään vähän nopeasti. Tämä on tämmöinen nopea katsaus nyt, kun mä menen vähän nopeasti tässä. Joo, mikäs toi on joku tommonen, sit siinä olisi ollut, tossa oli, siinä, Moon, Ticket to Moon, 35 euroa olisi ollut tommonen, toi Moon teen, toi, riippumatto, siinä on oikein digitetty muun riippumatto. 35 euroa en ottanut sitten, kun oli niin kallis, se olisi ollut vähän halvempi digitetty muun reppu. Siinä on 30% tarjoustuotteita.
nitojia ja kenttäpulloa ja siinä on jotain tennismailaa ja kaikenlaista. Nukke löytyy siitä. Siinä on joku maski, mitä mä kattelin. Siinä on joku ihme maski 2 euroa, joku tuonne hikinen maski 2 euroa. Sellaista nukke oli siinä. Siinä on pengalin, ei, siinä oli muumituotteita. Sitten mennään ja jatketaan lisää. Siinä on jotakin, siinä on joku kenkä. Siinä on jotain musiikkia. Joo, nyt tulee, nyt katsotaan. Mä katson tuonne alas. Mikä siellä näkyy? Kaikki menee hetki, mitä mä tuossa, jotain mä selitin tuossa, tai en selittänyt mitään, sitten mä rupesin kattoon. Siinä on Andy Birds ja kaikkea muuta. Sitten nyt löytyy. Nyt löytyy, kattokaa. Ai ai, mikä kirjoituskone kympillä. Siinä olisi ollut kirjoituskone kympillä, matkakirjoituskone kympillä. Varmasti olisi ollut hyvä. Ehkä olisi pitänyt ostaa. Eri kako se on. Siinäkin on jotain pelejä tai elokuvia ja akuankkaa ja joku C-kasetti. Siinä on Brownin noita hammasharjaan koneeseen tarkoitettuja. Siinä on toinen Brownin tommonen OP Brown. En tiedä, olisiko oliva 2 euroa. Kaikenlaista täältä löytyy tätä kirpparilta. Siinä on peli, Batman-peli, videogames. Siinä on elokuvia, Meksiko, joku autoiluelokuva oli siinä. Ja sitten oli toi joku, mikä pelikaan, ja siinä on Blu-ray-elokuvia, 9 eurolla, kun olisi Blu-rayt ollut. Joo, kaikenlaista, auki Kaurismäkeä, kaikenlaista Blu-ray-elokuvia sieltä nyt kattelin tuossa. Joo, siinäkin joku Blu-ray-elokuva. Joo, mä otin ääniraidan pois sen takia, ettei tuu sanomista ääniraidasta, ettei musiikki, tuntuu, että musiikki soi ja tollasta, niin siinä on kaikenlaista pakoa ja elokuvaa löytyy. Siinä on vähän kirjallisuutta, siinäkin on elokuvia pikkusen. Siinä on vähän kirjallisuutta ja sellaista. Joo, mitäs muuta? Ei oikeastaan sen muuta. Kirpparilla siinä on joku naisten kengät. Ja siinäkin on jotkut naisten jalkineet. Miehille ei hirveästi ollut. Joku tietokoneen näppäimistö on siinä. Siinä on joku, mä en tiedä mikä se oli. Sitten siinä on joku Optimus Prime vai mikä se on. Ja siinä olisi ollut noin poliisin käsiraudat siinä, muoviset oli siinä. Ja palapeli on siinä, mikä sieltä nyt katsoo. Jotain mä katsoin siinä, mutta kamera ei näyttänyt sitä ollenkaan. Viivi ja Wagnerin palapeli Monopoli. Nyt mä pysähdyin kattoo jotain. Mitähän mä, jotain mä pysähdyin katteleen. Sielläkin jotain naisten jalkineita. Ja siinä on joku pyssy, paukkupyssy. Hieno olisi ollut 20 lähtöhinta. Tuommoinen. Mulla itselläkin on ton tyylinen paukkupyssy löytyy kotoa. Ton tyylinen löytyy itseltäkin. Siinä on Simpson kaljapullo, Duff Beer oli siinä. Sellaista. Siinä olisi Harry Lord of the Rings. Olisiko ollut koko CD? Mä en ole varma, että olisiko ollut kai koko CD. Lord of the Rings. Olisiko pitänyt ottaa? The Lord of the Rings. En ottanut. Kaikki kun siinä oli, en ole ihan varma. Niin ei kovin hintaa ollut paljon. Olisiko ollut 6 vai 7. Siinä nurkassa kai ei ole mitään. Siinä on vähän musiikkia löytyy. Nyt oikein urakalla musiikkia on. Vaatetusta ja kenkiä. Siinä on kenkiä oli. Ja meikäläinen peukuttaa. Mitäs muuta? Ei oikeastaan sen kummempaa. Kaikenlaista siellä oli kirpparilla tavaraa. Ja ei muuta kuin sellaista. Joo. Ei siinä nyt ollut hirveästi mitään ihmeempää kirpparilta oikein löytynytkään mitään henkareita. Sitten siinä on joku action-figuuriukkeli, mikähän se oli. Joku ukko se oli. Joo, nyt tulee taas tähän, missä on, tuossa on toi pää, mihin on laitettu noita, se on koiraa ja sitten on Simpsonin kirja tulee. Hirveä Henry on siinä ja
Meikäläni jotain katteli siinä ja laiva on siinä 85 euroa. Ja nyt tulee toi, missä on ne rahat. Siinä on rahaa laitettu, kattokaa, niin siinä on sitä rahaa laitettu. Siinä on rahaa, siinäkin on rahaa, kolikoita laitettu siihen. Ja sellaista, siinä oli musiikki, ei kun elokuvia aika lailla. Elokuvia on siinä ja nyt tulee tälle osastolle PS2, PS-muistikortti, PS2, siinä on PS2 ohjaimia, nyt tulee PS2-peli, siinä on PS1-peli, joku formula, ei kun mikä autopeli se oli, siinä on PS1-pelejä jotain ja PS2-pelejä, PS3 vai 2 oli siinä. Joo, ei tässä oikeastaan mitään ollut kummempaa sellaista näihin kuviin ja näihin tunnelmiin tällaista kirpparilla oli. Siinä on vähän musiikkia ja sellaista. Tällaiset kirpparikierros tällä kertaa.